sitten joo. Anna sitten olla jo. Jumalauta! Hämärikalto 37, mä 14. Sieltä löytää. Itse kukaan teillä? Älä tee nyt sitä enää mitään! Älä vittu, niin pitää idiootti! Kyllä se asia vittu! En mä todellakaan tunne häntä. Kato, mitä hän nyt tekee? Onko Mikko siellä? On. Venäätte... Hei! Ei oo tietoa, mutta älkää nyt kumpia! Hei, pyydätkö Mikko venää mua? Joo! Mä haen kamerin. Joo, pyydä! Mikko on siellä sisään! Älä! Eikö mä otan nää ylös vaan täältä? Silleen, että siitä pääsee kulkemaan ihmisiä. Hei!